No niin, hyvää päivää kaikki mun ihanat loserjuomien litkijät siellä toisella puolella loseriruutua. Tällä kertaa totuusetsivä Suomen loseriteollisuuden valovoimaisin esittelypersona on nyt tullut kertomaan teille loseri tai megaloserin paaroista. Elikkä me ollaan luotu tämmöinen uusi tuote nimeltä Megaloser. Ja Megaloser sisältää ko-looseria siinä määrin, että jos tätä menet juomaan, niin saat luultavasti sydänkohtauksen tai looserikohtauksen tai ehkä mahdollisesti virtsatieinfektion tai siis looseritieinfektion. Ja meillä on useita rekkaloosereita kuskaamassa tätä looserijuomaa teille kaiket päivät ja kaiket illat. Tämä maksaa yhden looserieuron. Ja jokainen puolen litran looseri, jotka menet juomaan tästä, kasvattaa sun looserirasvaprosenttia. Ja kun näin käy, niin sitten jossain vaiheessa et enää pääse tietokoneen, tai siis looserikoneen ääreltä ylös. Ja tämä on vaan voittoa mulle, koska sitten katsotte enemmän mun looserivideoita. Ja sitä kautta musta tulee menestynyt, looseri, rikas ja kuuluisa. Tehty yhteistyössä S-Loser Marketin kanssa. Kiitos, että katselitte.